mutta sitä ennen jo PK olisi ihan hyvin, niin niistä kaikista paikoista on pystynyt pistämään sen pelin pakettiin, mutta jännitys säilyy loppuun asti. Nyt kuitenkin KTP pääsee eteenpäin. Koker keskittää sinne luukulle, pikku, ja sieltä tulee sitten laukaus, joka menee suoraan ylärimaan, ja sieltä seuraava laukaus vielä, mutta tämä tilanne onkin sitten paitsio. No niin, sieltä Fodemanne. Kivasti pääsee yrittämään, on aivan yksin. Ja nyt Petteri Forsell antaa sinne takatolpalle ja sieltä lähtee Atome kokeilemaan. Ja olipa hyvä kuti. Punamuistien puolustus joka tapauksessa onnistuu blokkaamaan, mutta hyvä maalipaikka vieraille. Pitkä pallo kohti Sadikia. Sadik kamppailee, onnistuu pelaamaan Kavakiittalle. Kavakiittaa lähtee ampumaan kohti takanurkkaa. Suk näkee laukauksen ja koko ajan ja syöksyy helposti kyllä tämän laukauksen tielle. Mutta tässä nähdään myös tätä punamustien vaarallisuutta aika nopeasti. Sieltä Kavakiitta pääsi virittelemään. Koker pudottaa Atomille. Atome pelaa sinne keskelle. Forsell kokeilee vasurilla, kaukaa, onpa hyvä yritys tämäkin. Tuossa Petteri Forsellin laukauksessa on kuitenkin se X-Factor. Koker, ja toinen KTP:llä todella vahva meno päällä, Atom pudottaa ja sieltä lähtee Hännisen yritys. Oi, miten hieno hyökkäys. Sieltä tulee Mannehin pallo sinne keskelle. Tuntuu, että kaikki nämä aiheuttaa tällä hetkellä jonkinlaista vaaraa. Forsell. Käykö pallo päädystä kokonaan yli? Taitaa niin olla. Manne. Sitten Petteri Forsell ylärimaan. Ja se on jo toinen kerta, kun KTP täräyttää pallon maalipuihin. Ja onnistumisia KTP siellä pääsee ehdottomasti kaipaa. Ja nyt sitten lähtee Petteri Forsell kirmaamaan oikea-kaistaa pitkin. Lokake on siinä vastassa. Forsell keskittää, nyt on aivan yksin siellä Hänninen. Ja puskee maalin katolle. Forsell. Ja sieltä lähtee sitten Mäkelän keskitys. Ja onpa hyvä näköinen tilanne, ja mutta taas on lippu avustavalla pystyssä. Joten jos ihmettelen, että mistä nuo äänet kuuluvat, ja nyt se pallo kuitenkin niin... Kuippari ämpäri, uusi keskitys, ja nyt sitten menee maaliin. Ja se lopulta tapahtuu, joka on kyllä nyt niin pitkään ollut tuloillaan. Ja Onni Hänninen avaa maalin tilinsä tämän kauden osalta. Ja iskee KTP johtoon, ja nyt se pusku, nyt se toimii sinne takanurkkaan. Ja nyt KTP onnistuu myös. Sieltä Irfan Sadik sekä Joona Tapani tosiaan ne olivat ne pelaajat, jotka PK tulivat vaihtoon. Ja sitten lähtee Hänninen puolestaan vauhtiin, pääsee boksiin saakka. Koker on keskellä aivan yksin ja ampuu. Mutta nyt askelmerkit eivät mene aivan yksin. PK saa paineen sinne KTP:n päätyyn, mutta... No nyt se taas pääsee Kavakiita kokeilemaankin ja on lähellä. Lähellä, ettei tasoittaisi tätä ottelua. Ensin oli oikealla ja nyt kääntää vasemmalle jalalleen ja takaisin oikealle jalalleen. Ja kyllä sieltä sitten oikealta se lähtee, se tulee sisäänpäin. Kaartavana Paavola vielä kääntää sen uudestaan, ei jatkoja enää löydy. Mutta on hyviä nämä olleet, nämä Petteri Forsellin vapaapotkut tänään. Jatkuvasti niistä jonkinlaista vaaraa tulee. Kava kiittää. Lokake uudestaan. Dinis, hyvä juoksu sinne selustaa. Kääntää keskellä Joni Mäkelältä nyt erinomaista puolustustyöskentelyä, mutta jotenkin punamustat saa pallon takaisin. Pitkällä kaatuu. Ei mennä rankkari pisteelle. Pitkällä edelleenkin siellä jalkoja pitelee. Manne
ollut hyvä lisä kyllä tuonne KTP:n oikeaan laitaan. Ne on tänään ollut erinomainen. Atom katsoo koko ajan, missä Petteri Forssell oikein liikkuu, mutta Atom päättää mieluummin, että turhaa menettää palloa. Jos ei ole ihan selkeää suunta mihin mennä, mutta nyt on paikka! Ja Gift Sunday välittömästi pääsee sinne selustaan, erinomainen juoksu ja on ihana tämä Nathaniel Tampin pallo. Katsokaa miten se kaartaa täydellisesti. Viimeistelystä ihan samaa voi sanoa. Nakanishi. Paavola voittaa ykköspallon ja KTP purkaa Sipi. Tambi aivan omissa korkeuksissaan. Pitkällä kaatuu. Nyt on Pekolle vapari paikka. Ja on muuten hyvästä paikasta myös. Reilu parikymmentä metriä matkaa maaliin. Nyt on se pitkällä mahdollisuus. Ja vielä maalitili tämän kauden osalta avaamatta. Kavakiittakin toki siinä on, mutta kaikki tietää, että se on Eino Iveri pitkälle, joka tämän ampuu. Hänellä on loistava laukaus. Ja sieltä lähtee ja Zuk. Ei vain torju, vaan ne torjuu vakuuttavasti. Ei anna yhtään irtopalloja. Nakanishi. Ja tätä peliä ei enää pelata sitten yhtään enempää. Niin se vain on, että KTP ottaa 3 pistettä. Ja se pitää jälleen maalinsa puhtaana. 3 peliä perätysten. PK 35 joutuu tänään tyytymään tappioon ja se on kauden avaustappio samalla sitten punamustille. Tänään taistelu yksinkertaisesti ei riittänyt vahvempaa joukkuetta vastaan.